Pertti Tiainen on suomalainen entinen kestävyysjuoksija ja maratonari. Hän syntyi marraskuusta 1954 Sysmässä, siis Päijät-Hämeessä. Hänen paras arvokisa suorituksensa oli Ateenasta vuodelta 1982, jolloin hän sijoittui maratonilla neljänneksi. Siellä olivat käynnissä Euroopan mestaruuskisat ja suomalaismenestystä sitten täydensi hienosti Jukka Toivola viidennellä sijallaan. Pronssimitalista Tiainen jäi vain 23 sekuntia muistaakseni, eli reilut 100 metriä. Pronssillähän sitten sinnitteli Belgian kuuluisa maratoneri Karel Lismon. Kultaa sai Alankomaiden Gerard Nijboer ja sitten mahdollisesti tämä Italian Massimo Magnani sijoittui kolmanneksi, mutta tarkistetaanpa tämä, tai toiseksi, anteeksi. Ei, anteeksi. Belgian Armand Parmentier sijoittui toiseksi. Tiaisen aika oli 2 tuntia 16 minuuttia 27 sekuntia. Hän juoksi selvästi paremmin. Aikaan 2 tuntia 12 minuuttia 11 sekuntia kotiradallaan, jos näin voidaan sanoa, Helsingin yleisurheilun maailmanmestaruuskilpailuissa vuonna 1983 se riitti tasaisessa kilpailussa vain 14 sijaan. Hän hävisi hieman yli 2 minuuttia voittajalle, eli Australian Robert de Castellalle. Hänen aikansa on edelleen nopein suomalaisen arvokilpailuiden maratonilla juoksema aika, joskin vuonna 2002 Münchenin Euroopan mestaruuskilpailuissa Janne Holmeen pääsi lähelle sitä, hän voitti sadesäässä juostun kilpailun silloin. Los Angelesin helteisellä olympiamaratonilla vuonna 1984 hän hyytyi sijalle 27 ja hävisi voittajalle Portugalin Carlos Lopesille peräti yli 8 minuuttia. Juoksijalehden toimittaja, joka sitten tähän olympiateokseen kokosi näitä selostuksia eri lajeista, lainasi Tiaisen haastattelua, että Tiainen ei osannut sanoa, miksi se sujuu niin tahmeasti, ja hän harkitsi keskeyttämistäkin, mutta hän ei halunnut keskeyttää, koska oli kyseessä olympiamaraton. Tiainen oli Suomessa valmistautuessaan noihin olympialaisiin tehnyt ennätyksiään tutuilla harjoituslenkeillään. Hän ei edes osannut sanoa, siis edes hellekään ei näyttänyt uskottavalta selitykseltä sille, miksi hän juoksi niin huonosti, koska yleensä hän juoksi helteessä hyvin. Vuonna 1981 hän voitti viimeiseksi jääneen maratonin Pohjoismaiden mestaruuskilpailuun, joka oli samalla Suomen mestaruuskilpailuun.